lähtee Niko Sihvonen maalin takaa, kääntää kiekon sinne oikeaan ja siitä löytyy loistavasti Jere-Matias Alanen, joka pääsee myöskin viimeistelemään tästä, mutta vielä kestää. Muuso Elomaa, kiekko Vantaa maalilla. Välittömästi Roke pystyy hyvän maalipaikan itselleen järjestämään. Tom Grönblom, jos oikein muistan, niin vuosi sitten samassa ottelussa, missä samat kaveritkin olivat katsomassa, niin verkot heiluivat ja niitä tuuletuksia. Kelpasi katsoa ja kelpaa katsoa myös tätä, kun Jonne Brücker sivaltaa ensimmäistä kertaa kiekon maaliin. Ylivoima osuma Rokille, kun avauserä on takana 5,5 minuuttia. Sen jälkeen kiekko Vantaa joutuu jälleen riistopuuhiin. Onnistuu siinä, Kitunen kääntää kiekon isokuortille ja se on maali. Se on siirretty rangaistuksen aikana tasoitusmaali, tehty sellainen napakka, tarkka laukaus Perttu Isokuortilta ja peli 1-1. Ei mahda Rokimaalilla Vilho Heikkinen tuolle kudille mitään. Heino kerää vetopaikkaa, hakee vetopaikkaa ja laukauksen aikaiseksi myöskin saa. Ja sitten alkaa pikkuhiljaa myöskin tunteet kuumentua tähän perjantai-iltaan ensimmäistä kertaa, kun Eero Niemi siellä haastaa riitaa. Jere-Matias Alanen pelaa kiekkoa lähemmäksi maalintekosektoria. Siinä on Kaarlan paikka, mutta jostain kummasta Helomaan kilpikäsi venyy vielä kiekon tiellä ja siitähän saadaan oikea gamesaver aikaiseksi. Sitten pääsee kiekko Vantaa tästä kuin varkainen ja lahjoittain Rokin toimesta iskemään johtomaalin. Niklas Nordgren, Okko Kangasniemi järjestelevät sen. Siinäkään ei jätetä Heikkiselle paljon osaa eikä arpaa. Nordgren maalin tekijänä, kauden 20. Hyvällä asenteella on vierasjoukkue saapunut tähän otteluun toiseen erään. Hetken kuluttua vitonen sitä jäljellä, kun sitten avautuu kiekko Vantaalle paikka. Ja Veeti Kuhta pääsee laukomaan vapaasti. Kuitenkin mailla maassa on Aleksi Kenttämaa Roki puolustuksesta ja Roki pääsee hyökkäämään jopa alivoimalla. Lauri Heino pelaa kiekkoa maalille ja loistava, siinä on se Mannisen paikka. Ohjuri painuu kuitenkin hiuksen hienosti yli maalin. Rokikaan tuolla erän alun ylivoimalla. Joona Vainio pyrkii kääntämään kiekkoa maalille ja siinä myöskin hienosti onnistuu. Somppiko se on, joka kolmannen maalin tähän iltaan kiekko Vantaalle iskee? Kyllä vain, Niko Somppi maalin tekijänä. Hän pääsee kopottamaan siinä kanssa pelaajiaan. Puolen vaihto ja Heino vauhtiin. Heino jättää pelivälineen Manniselle. Siinä on Mannisen paikka maalinteko jälleen, mutta vieläkään eivät verkot soi. Kolmos- ja nelosketjuissa paikkaa. Eero Niemi pelaa kiekon siihen Manniselle, mutta ei mene Mannisella sisään. Kangasniemi ja Heino siinä kylki kylkeä vasten. Laukkanen lähtee laukomaan ja se painuu sisään. Se painuu sisään ja ero, se kasvaa 3 maaliin. 4-1. Johtomaalista vastaa tämä mies, Robin Laukkanen. Se on hänelle kauden 7. maali. Loistava onnistuminen paluuottelussa. Hänelläkin parin viikon huili siis takana. Ville Sivonen vapauttaa Hartikaisen keskeltä. Mutta Heikkinen torjuu tämän. Samaan aikaan joukkueet ovat täysin lukuiset. On jälleen näitä hyökkäysvitjoja sotkenut lisää. Viivasta löytyy niin laukoja, sitten ollaan lähestulkoon siellä maaliviivoilla.
Tolppaa nuolle nää kiekko ohi maalin ja sitten vielä Virtasella ja nyt tulee viimeinen naula-arkku. 5-1 Antti Virtanen. Antti Virtanen pääsee naulaamaan tyhjiin ja siellä alkavat jo ei sellaisia selkeitä yksilöitä ehkä esiin nouse. Tasapainoinen esitys koko joukkueelta. Ja näin soi summeri. Perjantai-ilta on pelattu ja loppulukemat näkyvät ruudussa. Janni Manninen poistuu voittajana tämän illan otteluista joukkueensa kanssa.